Sunnuntai tulilla. Koiran kotleria maistellaan tosta nyt voileivällä. Kyllä se kiinteätä ainakin on. Näyttää olevan näitä isompia lihakäntsiä tuolla. Purassaanpa tosta, että onko se yhtä sitkas kuin ennen on joskus ollut. Ei, vaan ihan oli lihaa. Todella hyvän makusta. Niin tämä koira nimi viittaa ihan vaan tähän päiväystuotteeseen, että se on 17.6. menee vanhaksi. Nyt on 15. päivä.